Laiturille pääsee Helsingissä monta reittiä. Minut HSL:n reittiopas neuvoi tällä kertaa ottamaan numeron 77 tähän Kaisaniemen pysäkille. Ja tästä on vielä 900 metriä perille. Lähden kävelemään. Mä en ollut ihan ajoissa ajatellut tätä kukka-asiaa, mutta kun lähtee tuonne merelle, niin siellä on tosi kaunista muistaa vainajaa kukilla. Sain kivat kukat. Vilkasliikenteinen katu tässä. Tuolta tultaessa vasemmalla puolella tässä on muutama parkkipaikka. Noin 10 paikkaa. No niin, Kari laittaa siinä venettä valmiiksi, että päästään nämä muutamat portaat tästä siirtymään veneeseen. Mitä täällä aluksella tapahtuu asiakkaan puolesta, niin se jää niin sanotusti alukselle, että se ei tosiaan täältä sitten lähde eteenpäin. No hei Kari, me ollaan saapumassa kohteeseen ja mulla on nyt nämä kukat tässä. Mä tappisin sakset, onko sulla missään? Joo. Sä tossa nämä kukat. Kiitos. No niin, eli mun täytyy nyt leikata tästä pois nämä kaikki muoviset jutut, että saadaan sitten noin ja Joo. No sitten tosiaan tässä vaiheessa alus pysähtyy. Jos on oikein hiljainen nätti keli, niin siinä vaiheessa mä sammutan myös koneen, että saamallinen tilanne. Mut joo, nyt ollaan tossa, eli tosiaan Abrahamin luoto löytyy tuolta, suoraan meidän vasemmalta puolelta. No niin. Tässä kohdassa täältä vasemmalta puolelta venettä se tuhka nyt sitten tänne mereen laskettaisiin. Kukin voi vuorollaan laskea kukkasensa. Eli Kaija on nyt tässä ensimmäisenä. Joo, sit tässä vaiheessa tosiaan kun on sitten hetki menty, että on tosiaan laskettu kukat ja tuhkat ja ollaan ne muistosanat ja pieni hiljainen hetki siinä, niin käy sitten vähän niinku yleensä semmoisen hyvin sanattoman viestinnän asiakkaan kanssa, että varmaan ok sitten lähteä jatkamaan. Ja sitten lähdetään tosiaan, jos on sitten kahvittelua, niin se on sitten tässä vaiheessa, tai sitten lähdetään ajamaan takaisin rantaan.